Tällä viikolla puhutaan verkostoitumisesta. Ei liene kenellekään mikään suuri yllätys, että verkostoilla ja niiden laajuudella on iso merkitys työnhaussa ja työpaikkojen löytämisessä. Jopa tilastojen perusteella 70 työpaikasta tulee tietyllä tapaa verkostojen kautta. Ja näin ollen verkostoitumisen merkitystä ei todellakaan voi väheksyä. Meillä kaikilla on jonkinlaisia verkostoja automaattisesti, oli se sitten minimissään oma perhe, ystävät, työyhteisössä tulevat automaattisesti verkostot. Mutta miten sä voisit laajentaa ja tehdä lisää työtä sen eteen, että sä pystyt laajentamaan sun verkostoja? Käydään niitä asioita lävitse tällä viikolla. Ensinnäkin verkostoitumisseminaareja, verkostoitumistapahtumia järjestetään tänä päivänä todella paljon. Ja niissä osallistuminen kannattaa, mutta siinä kohtaa vinkkinä, että sen sijaan, että haalit vaan kymmenittäin käyntikortteja, niin keskity laatuun. Voit onnitella itseasiassa onnistumisessa tuollaisessa tapahtumassa, jos olet pystynyt käymään merkityksellisiä keskusteluja 3-4 ihmisen kanssa ja näin ollen jättämään itsestäsi ja heistä sinulle itsellesi muistikuva ja vaihtaa yhteystietoja. Ja vielä jatko-ohjeena, pidä yhteyttä jälkikäteen, jolloin se verkosto rupeaa heidän kanssaan automaattisesti kunnolla muodostumaan. Ja toinen, mikä on tietenkin verkostoitumisen merkittävä asia, on sosiaalinen media. Siitä on puhuttu, mä oon puhunut näissä vlogeissa jo aikaisemminkin, ei käytä siihen hirveän paljon aikaa. Mutta kerrotaan vielä, että tärkeimmät sosiaalisen median verkostoitumiskanavat, LinkedIn, Facebook, Twitter, Instagram. Ja by the way, mulle saa lähettää kutsuja verkostoitumispyyntöjä LinkedInissä, otan niitä mielellään vastaan. Ja kolmas asia, millä verkostoa pystyy laajentamaan, mä oon itse ollut pari vuotta mukana sellaisessa järjestössä kuin BNI International Tapiolassa Espoossa on mukana ryhmässä, jossa tapaan viikoittain yli 50 eri alojen ammattilaista ja yrittäjää. Ja mikä BNIssä on mielenkiintoista on se, että siellä me opitaan tuntemaan toisemme viikoittaisissa tapaamisissa ja muutenkin henkilökohtaisissa one-to-one tapaamisissa, jolloin me pystytään oikeasti suosittelemaan toinen toistamme omille verkostoissa oleville ihmisillemme. Joten jos sulla on tarvetta, oli se sitten sähkömiehelle, kiinteistövälittäjälle tai valokuvaajalle, nappaa hihasta tai laita mulle viestiä. Mulla on sulle vinkata erittäin hyviä ammattilaisia, jotka osaa hoitaa tehtävänsä just niin kuin pitää. Näillä vinkkeillä ei muuta kuin verkostoitumaan.